Oppitunti 1. Veden ahdistuksen voittaminen. Minun on joskus vaikea rentoutua syvässä vedessä. Ymmärrän täysin. Monet ihmiset tuntevat ahdistusta syvässä vedessä. Kyllä, he sanovat minulle jatkuvasti, että jos panikoin, uppoan. Se on yleinen pelko, mutta on tärkeää pysyä rauhallisena ja keskittyneenä. Täsmälleen. Uskon, että hengityksen hallintaan oppiminen voisi auttaa. Täysin. Mindfulness-harjoittelulla voi olla suuri ero näissä tilanteissa. Kyllä. Haluan rakentaa itseluottamustani veteen vähitellen. Se on hieno lähestymistapa. Pienet askeleet voivat lievittää pelkoa. Varmasti. Voisin harkita uintituntien ottamista parantaakseni taitojani. Oppitunti 2. Sopimusmuutokset. Kokoan kaikki muutokset ja lähetän sinulle tarkistetun sopimuksen tarkastettavaksi. Se kuulostaa hyvältä. Arvostan huomiotasi yksityiskohtiin. On tärkeää varmistaa, että kaikki on oikein ennen viimeistelyä. Täysin. Haluan varmistaa, että olemme samalla sivulla. Kun olet tarkistanut sen, kerro minulle, tarvitaanko lisäsäätöjä. Ei on. On erittäin tärkeää saada se oikeaan molempien etujen kannalta. Olen varma, että saamme kaiken järjestykseen nopeasti. Kyllä. Yhteistyö tekee prosessista paljon sujuvampaa. Pyritään saamaan se valmiiksi viikon loppuun mennessä. Oppitunti 3. Paikalliset suositukset. Kuulin, että paikallinen suosittelee tätä paikkaa. Täytyy ehdottomasti tarkistaa. Mitä tiettyjä ruokia minun pitäisi kokeilla? Kyllä, he sanovat, että merenelävät ovat tuoreita ja aivan herkullisia. Se kuulostaa houkuttelevalta. Rakastan kokeilla paikallisia erikoisuuksia. Uskon, että nautit siitä todella. Tunnelma on myös viehättävä. Täydellinen. Mukava ilmapiiri tekee ruuasta entistä paremman. Suunnitellaan, että mennään tänä viikonloppuna ja pidetään siitä hyvä päivä. Hieno idea. Odotan innolla paikallisen keittiön maistelua. Minä myös. Uusien paikkojen tutkiminen on aina seikkailu. Oppitunti 4. Juhlavalmistelut. En malta odottaa juhliamme. Oletko jo ostanut juhlatarvikkeita? Kyllä, olen poiminut koristeita ja välipaloja tunnelman luomiseksi. Se on hienoa. Mihin teemaan olet menossa? Ajattelen hauskaa trooppista teemaa kirkkailla väreillä ja hedelmäisillä juomilla. Se kuulostaa jännittävältä. Trooppiset teemat tuovat aina juhlallisen tunnelman. Täsmälleen. Haluan kaikkien tuntevan olonsa rentoutuneeksi ja nauttivan olostaan. Tuon muutaman pelin energian ylläpitämiseksi. Täydellinen. Pelit ovat loistava tapa murtaa jäätä ja saada kaikki mukaan. Varmistetaan, että meillä on kaikki valmiina päivää etukäteen. Oppitunti 5. Taiteen restaurointi. Hieman haalistunut, mutta viime vuosina maalauksia on tehty jonkin verran palauttaakseen alkuperäisen ulkoasun. Se on kiehtovaa. On uskomatonta, kuinka taidetta voidaan säilyttää ajan myötä. Kyllä. Restaurointi tuo takaisin eloisuuden ja yksityiskohdat, jotka ovat saaneet kadota.
Rakastan vierailla gallerioissa ja nähdä parannukset omakohtaisesti. On hämmästyttävää ajatella restaurointiprosessissa käytettyjä tekniikoita. Ehdottomasti. Jokaisella teoksella on oma historiansa, joka ansaitsee kertomisen. Suunnitellaan vierailu taidenäyttelyyn, jossa esitellään kunnostettuja teoksia. Haluaisin sen. On aina inspiroivaa nähdä taiteen elpymistä. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan kunnostettujen teosten takana olevia tarinoita kanssasi. Oppitunti 6. Uusia ideoita. En ole koskaan ajatellut sitä. Aion kokeilla. Muita vinkkejä. Varma. Yksi tehokas tapa herättää luovuutta on muuttaa ympäristöäsi. Se on mielenkiintoista. Joskus uusi näkökulma voi johtaa uusiin ideoihin. Täsmälleen. Jopa työtilan uudelleenjärjestely voi herättää uusia ajatuksia. Harkitsen sitä ehdottomasti. Haluan pitää mieleni avoimena uusille mahdollisuuksille. Toinen vinkki on pitää säännöllisiä taukoja mielesi tyhjentämiseksi. Tuossa on järkeä. Lyhyet tauot voivat virkistää keskittymiskykyäsi ja energiaasi. Kyllä. Sitoudutaan molemmat kokeilemaan näitä strategioita tällä viikolla. Odotan innolla, mitä uusia ideoita voimme keksiä. Oppitunti 7. Baseball-unionin historia. Pesäpalloilijoiden liitosta tuli militantti vuoden 1976 tulvatapauksen seurauksena. Se on merkittävä hetki urheiluhistoriassa. Mitä tarkalleen tapahtui? Oikeuden päätös myönsi pelaajille lisää oikeuksia ja suojaa. Sen on täytynyt olla käännekohta pelaajaoikeusliikkeelle. Täysin. Se valtuutti heidät puolustamaan parempia olosuhteita. Pidän siitä, että urheilu voi heijastaa laajempia yhteiskunnallisia muutoksia. Kyllä. Se osoittaa, kuinka tärkeää on puolustaa oikeuksiaan. Sukellaan syvemmälle tähän aiheeseen ja opimme lisää sen vaikutuksista. Hieno idea. Historian ymmärtäminen voi inspiroida nykyisiä ja tulevia urheilijoita. Oppitunti 8. Matkakokemus. Hienoa kuulla. Vuokrasitko auton tai käytitkö julkisia kulkuvälineitä oleskelusi aikana? Valitsin julkisen liikenteen, se oli kätevä ja edullinen. Se on fiksua. Se on loistava tapa kokea kaupunki kuin paikallinen. Täsmälleen. Lisäksi minun ei tarvinnut huolehtia pysäköinnistä. Rakastan sitä, kuinka julkinen liikenne voi viedä sinut paikkoihin, joita saatat muuten unohtaa. Kyllä. Löysin joitain piilotettuja helmiä, joita en olisi löytänyt autolla. Siinä on matkustamisen kauneus. Jokainen kokemus lisää seikkailua. Täysin. Käytän ehdottomasti joukkoliikennettä myös seuraavalla matkallani. Suunnitellaan seuraava matkamme yhdessä. Voimme tutkia lisää. Oppitunti 9. Kaupunkinäkymät. He ovat lukittuina. He voivat vain tuijottaa kaukaa kaupungin kimaltelevia torneja. Se on silmiinpistävä kuva. Tuntuu varmasti turhauttavalta olla niin lähellä, mutta niin kaukana. Kyllä. Kaupungin viehätys voi olla varsin voimakas. Voin kuvitella sen jännityksen, että haluan tutkia kaikkea, mitä se tarjoaa. Täsmälleen.
Eloisat valot ja energia houkuttelevat ihmiset sisään. Se on muistutus arvostaa sitä, mitä meillä on juuri nyt. Kyllä, ja hyödynnämme mahdollisuuksistamme aina kun voimme. Suunnitellaan matka kaupunkiin, jossa voimme kokea tuon jännityksen omakohtaisesti. Se kuulostaa fantastiselta idealta. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan uusiin paikkoihin kanssasi. Oppitunti 10. Kansainvälinen yhteistyö. On olemassa vaihtoehtoinen jyrkästi leimattu yhteistyö itsenäisten suvereenien valtioiden välillä. Se on mielenkiintoinen konsepti. Se korostaa kansainvälisten suhteiden monimutkaisuutta. Kyllä. On ratkaisevan tärkeää, että nämä valtiot työskentelevät yhdessä molemminpuolisen hyödyn saavuttamiseksi. Olen samaa mieltä. Yhteistyö voi johtaa vahvempiin liittoutumiin ja yhteisiin resursseihin. On myös toinen yhtä karkeasti merkitty konsepti, joka tulee usein esiin. Kumpi se on? Kyse on kilpailusta, jossa valtiot kilpailevat vallasta ja vaikutuksesta. On kiehtovaa, miten tämä dynamiikka muokkaa globaalia politiikkaa. Tutkitaanpa näitä ideoita syvemmälle ja tutkitaan niiden vaikutuksia. Oppitunti 11. Markkinointistrategiat. Hyvä. Entä digitaalinen markkinointi? Panostamme enemmän sosiaaliseen mediaan, siellä yleisömme viettää aikaansa. Se on fiksu liike. Sosiaalinen media voi todella lisätä brändin näkyvyyttä. Täsmälleen. Voimme olla suoraan yhteydessä asiakkaisiin näiden alustojen kautta. Mihin erityisiin alustoihin aiot keskittyä? Uskon, että Instagram ja Facebook tarjoavat loistavat mahdollisuudet brändillemme. Olen samaa mieltä. Visuaalinen sisältö toimii yleensä hyvin näillä kanavilla. Lisäksi voimme näyttää kohdistettuja mainoksia tavoittaaksemme halutun yleisömme. Tehdään suunnitelma näiden strategioiden tehokkaaksi toteuttamiseksi. Oppitunti 12. Puutarhanhoitoharrastus. Se on aika rentouttavaa. Entä sinä? Olen ryhtynyt puutarhanhoitoon, se on loistava tapa rentoutua pitkän päivän jälkeen. Se kuulostaa upealta. Minkä kasvattamisesta nautit? Aloitin yrteillä, kuten basilikalla ja rosmariinilla, niitä on helppo hoitaa. Ne ovat mahtavia valintoja. Tuoreet yrtit voivat parantaa mitä tahansa ateriaa. Täysin. Rakastan ruoanlaittoa itse kasvattamistani aineksista. Puutarhanhoito on myös loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Kyllä. Ulkona oleminen ja kasvien hoitaminen on erittäin antoisaa. Suunnitellaan yhdessä puutarhapäivä ja jaetaan vinkkejä. Oppitunti 13. Haasteiden kohtaaminen. Kesti kauan, ennen kuin tajusin, että minun on kohdattava yksi elämäni suurimmista haasteista, kielimuuri. Se oli varmaan rankkaa. Miten selvisit sen kanssa? Aluksi se oli ylivoimaista, mutta aloin käydä kielikursseilla. Se on hieno askel. Johdonmukainen harjoittelu voi todella auttaa. Kyllä, uppouduin kieleen myös elokuvien ja kirjojen kautta. Se on fiksu lähestymistapa. Päivittäinen kielen kanssakäyminen tekee suuren eron. Olen ylpeä edistymisestäni, vaikka se on vielä kesken.
Jokainen ponnistus on tärkeä. Sinun pitäisi juhlia saavutuksiasi. Kiitos. Olen innoissani voidessani kehittää taitojani edelleen. Oppitunti 14. Itsehoidon tärkeys. Olen viime aikoina pohtinut paljon itsehoidon tärkeyttä. Olen samaa mieltä. Itsestä huolehtiminen on yleisen hyvinvoinnin kannalta välttämätöntä. On helppo jättää tarpeet huomioimatta, kun elämä on kiireistä. Kyllä. Mutta itsehoidon priorisointi voi parantaa tuottavuuttamme ja mielialaamme. Täsmälleen. Yksinkertaiset asiat, kuten taukojen pitäminen tai harrastuksista nauttiminen, voivat vaikuttaa suuresti. Olen alkanut meditoida, ja se todella auttaa minua rentoutumaan ja keskittymään. Se on upeaa. Olen kuullut, että meditaatio voi olla erittäin hyödyllistä stressin lievittämisessä. Se on. Kannustetaan toisiamme harjoittamaan itsehoitoa säännöllisesti. Täysin. Tottumukseksi tekeminen voi johtaa terveellisempään elämäntapaan. Oppitunti 15. Yrityspäivitykset. Tämä osio sisältää tietoa uusista liikesopimuksista ja osakemarkkinoista. Se kuulostaa tärkeältä. Kasvun kannalta on tärkeää seurata markkinoiden kehitystä. Kyllä. Osakemarkkinoiden ymmärtäminen voi auttaa meitä tekemään tietoisia päätöksiä. Olen utelias, kuinka nämä muutokset voivat vaikuttaa sijoituksiimme. Meidän on analysoitava tiedot ja mukautettava strategioitamme sen mukaisesti. Ehdottomasti. On erittäin tärkeää pysyä ajan tasalla markkinoiden heilahteluista. Varataan aika näiden tietojen tarkistamiseen yhdessä. Hyvä idea. Yhteistyö auttaa saamaan selkeämmän näkökulman. Odotan innolla, että pääsen sukeltamaan kanssasi yksityiskohtiin. Oppitunti 16. Aamurutiini. Tunti. Se on vaikuttavaa. Minun oli vaikea nousta sängystä niin aikaisin. Ymmärrän. Aamut voivat olla vaikeita, varsinkin jos et ole aamuihminen. Täsmälleen. Mikä auttaa sinua heräämään ja pysymään energisenä? Olen aloittanut aamurutiinin, joka sisältää venyttelyn ja kevyen aamiaisen. Se kuulostaa virkistävältä. Hyvä alku voi antaa päivän sävyn. Se todella tekee. Yritän myös välttää näyttöjä ensimmäisen tunnin ajan. Se on hieno idea. Se auttaa keskittymään itseesi ennen kuin sukeltaa päivään. Kyllä. Tunnen olevani keskittyneempi ja valmis tarttumaan mihin tahansa jälkeenpäin. Jaetaan aamurutiinimme ja katsotaan, mitä voimme parantaa. Oppitunti 17. Pakkaamisen perusasiat. Kyllä, olen pakkaanut, mutta en ole varma, mitä välttämättömiä tavaroita minun pitäisi tuoda. Se on yleinen huoli. Millaiselle matkalle olet menossa? Olen menossa rannalle, joten haluan varmistaa, että minulla on kaikki tarvitsemani. Ota ehdottomasti aurinkovoide, uimapuku ja pyyhe mukaan. Hyvä idea. Melkein unohdin aurinkovoidetta, se on niin tärkeää. Älä myöskään unohda aurinkolaseja ja hyvää kirjaa veden äärellä rentoutumiseen. Pakkaan ne varmasti. Muita ehdotuksia. Ehkä välipaloja ja uudelleen käytettävä vesipullo nesteytyksen ylläpitämiseksi. Hienoja vinkkejä. Tarkistan luetteloni vielä kerran ennen lähtöä.
Oppitunti 18. Yrityskeskuspalvelut. Se on hyvä tietää. Onko bisneskeskuksessa saatavilla muita palveluita? Kyllä, ne tarjoavat tulostus, skannaus ja jopa kokoushuonevaraukset. Se on kätevää. Sen avulla on helppo käsitellä työtehtäviä tien päällä. Täsmälleen. Heillä on myös tietokonepiste sitä tarvitseville. Arvostan, että nämä vaihtoehdot ovat käytettävissä. Se todella auttaa matkoilla. Lisäksi on mukavaa, kun on hiljainen tila keskittyä työhön. Käytän ehdottomasti näitä palveluita vierailuni aikana. Hyvä idea. Se tekee kokemuksestasi paljon tuottavamman. Odotan innolla, että pääsen hyödyntämään kaikkea yrityskeskuksen tarjoamaa. Oppitunti 19. Illallisen valmistelut. Todella. Mitä jos valmistaisit illallisen minulle? Olen tehnyt sen jo tunteja sitten. Olen tehnyt ruokaa koko iltapäivän. Vau, se on vaikuttavaa. Mitä ruokalistalla on? Tein herkullisen pasta-annoksen tuoreista vihanneksista ja yrteistä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Leivoin myös valkosipulileipää sen rinnalle. Menit todella ulos. Kuinka löydät aikaa tällaiseen ruoanlaittoon? Nautin ruoanlaitosta, ja se on minulle rentouttavaa kiireisen päivän jälkeen. Ymmärrän varmasti miksi. Kotitekoisten ruokien syöminen on aina erityistä. Oppitunti 20. Filadelfian historia. Hän muutti Filadelfian kaupunkiin, jossa hän työskenteli kovasti. Se on mielenkiintoista. Mitä hän teki siellä? Hänestä tuli menestyvä kirjapaino, mikä oli tuolloin melkoinen saavutus. Se on vaikuttavaa. Painaminen oli tuolloin keskeinen toimiala. Kyllä, ja sillä oli merkittävä rooli tiedon levittämisessä. Pidän siitä, että Filadelfialla on niin rikas historia viestinnässä ja julkaisuissa. Täysin. On kiehtovaa ajatella, kuinka pitkälle olemme tulleet sen jälkeen. Tutustutaanpa lisää Filadelfian historiallisiin maamerkkeihin seuraavalla matkallamme. Hieno idea. Haluaisin nähdä, missä tämä koko historia tapahtui. Oppitunti 20. Ruoanlaittotekniikat. Pitäisikö minun sekoittaa sitä välillä kypsennyksen aikana, jotta se ei tartu? Kyllä, se on hyvä idea. Sekoitus auttaa jakamaan lämmön tasaisesti. Olen huomannut, että jotkut astiat voivat tarttua pannuun, jos en tee niin. Täsmälleen. Kaiken pitäminen liikkeessä voi estää tämän tapahtuman. Onko sinulla muita ruoanlaittovinkkejä tehdäksesi tästä ruoasta vieläkin paremman? Lisää tilkka oliiviöljyä voi parantaa makua ja estää myös tarttumista. Pidän sen mielessä. Ruoanlaitto on uusien tekniikoiden oppimista. Täysin. Mitä enemmän harjoittelet, sitä paremmaksi tulet. Olen innoissani voidessani kokeilla neuvojasi tänään. Oppitunti 22. Tehokkaat opiskelutekniikat. Täysin. Yksi asia, joka on toiminut minulle, on opiskeluajan lyhentäminen. Se on loistava strategia. Sen jakaminen pienempiin osiin voi auttaa säilyttämisessä. Täsmälleen.
Se estää minua tuntemasta oloni ylikuormitukseksi ja pitää minut keskittyneenä. Minä teen samoin. On helpompi pysyä motivoituneena, kun on lyhyitä taukoja. Kyllä. Lisäksi sen avulla voin arvioida oppimaani tehokkaammin. Olen iloinen kuullessani sen. Johdonmukaisuus opiskelussa on menestyksen avain. Varmasti. Jaetaan opintosuunnitelmamme ja katsotaan, kuinka voimme tukea toisiamme. Haluaisin sen. Voimme auttaa pitämään toisiamme vastuullisina. Yhdessä voimme saavuttaa akateemiset tavoitteemme. Oppitunti 23. Ruokaostokset. Hyvää huomenta. Oletko koskaan kokeillut ruokaostoksia verkossa? Kyllä, minulla on. Se tekee prosessista paljon helpompaa ja mukavampaa. Olen samaa mieltä. Voit vertailla hintoja ja löytää hyviä tarjouksia kotoa käsin. Täsmälleen. Lisäksi se säästää aikaa, kun sinun ei tarvitse kävellä kaupassa. Mistä pidät siinä eniten? Arvostan sitä, että voin luoda ostoslistan nopeasti ja tehokkaasti. Se on fiksu tapa pysyä järjestyksessä. Minun pitäisi kokeilla sitä. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on pelin vaihtaja kiireisiin aikatauluihin. Odotan innolla päivittäistä varaostosteni tehostamista. Oppitunti 24. Sopimuksen yksityiskohdat. Ensinnäkin ehdotan toimitusaikataulua koskevan lausekkeen sisällyttämistä. Se on fiksu idea. On tärkeää asettaa selkeät odotukset. Täsmälleen. Se voi auttaa välttämään väärinkäsityksiä myöhemmin. Olen samaa mieltä. Aikajanalla on sujuvampi prosessi molemmille osapuolille. Mitä muita lausekkeita meidän pitäisi mielestäsi lisätä? Ehkä lauseke myös toimitusten viivästyneistä rangaistuksista. Se on hyvä pointti. Se kannustaa oikea-aikaiseen suoritukseen. Laaditaan nämä lausekkeet ja tarkistetaan ne yhdessä ennen viimeistelyä. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Oppitunti 25. Laulunkirjoitusongelmia. Ilman maksua lauluntekijälle alalla voi olla vakavia ongelmia. Täysin. Foster toivoi saavansa elantonsa lauluntekijänä, mikä on ratkaisevan tärkeää. Kyllä, ja jos lauluntekijöille ei makseta korvausta, se heikentää heidän työtään. Se luo kierteen, jossa luovuus voi kärsiä tuen puutteesta. Täsmälleen. Kohtuullinen korvaus on välttämätöntä lahjakkuuden ylläpitämiseksi. Ymmärrän, kuinka tärkeää on tunnustaa ja palkita taiteilijoita. Keskustellaan tavoista edistää oikeudenmukaisia käytäntöjä musiikkiteollisuudessa. Haluaisin sen. Lauluntekijöiden tukeminen on elintärkeää taidemuodolle. Yhdessä voimme ajaa myönteisiä muutoksia alalla. Oppitunti 26. Energiansäästö. Täysin. Meidän tulee myös muistaa sammuttaa valot, kun lähdemme huoneesta. Se on niin yksinkertainen, mutta tehokas tapa säästää energiaa. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka pienet teot voivat johtaa merkittäviin säästöihin laskuissamme. Täsmälleen. Lisäksi se auttaa pienentämään hiilijalanjälkeämme. Oikein.
Meillä kaikilla on velvollisuus olla tietoisia energiankäytöstämme. Kyllä, ja se on tapa, jonka voimme helposti sisällyttää päivittäisiin rutiineihimme. Varmasti. Yritän myös irrottaa laitteet, kun ne eivät ole käytössä. Se on hieno idea. Pienet asiat voivat kasvaa ajan myötä. Täysin. Kyse on kestävän kehityksen kulttuurin luomisesta kodeissamme. Oppitunti 27. Jatkokoulutus. Koulutus ja täydennyskoulutus ovat erittäin tärkeitä nykypäivän työmarkkinoilla. Täysin. Yliopistotutkinto on usein vasta elinikäisen oppimisen alkua. Kyllä, on tärkeää päivittää taitojamme pysyäksemme ajan tasalla. Täsmälleen. Toimialat kehittyvät jatkuvasti, ja meidän on sopeuduttava. Oikein. Ammatillinen kehittyminen voi johtaa parempiin työmahdollisuuksiin. Varmasti. Se osoittaa myös työnantajille, että olemme sitoutuneet kasvuun. Kyllä. Uskon, että koulutukseen sijoittaminen on yksi parhaista päätöksistä, joita voimme tehdä. Ehdottomasti. Lisäksi se voi avata ovia uusille kiinnostuksen kohteille ja intohimoille. En malta odottaa, miten koulutukseni vaikuttaa tulevaan uraani. Oppitunti 28. Pakkaaminen seikkailua varten. Joten oletko innoissasi matkastamme? Voimmeko tuoda ruokaa mukaan? Kyllä, olen. Ja kyllä, voit tuoda pienen määrän ruokaa vesipullossa, mikä on hienoa. Se on täydellinen. Haluan pakata eväitä matkaa varten. Hyvä idea. Se pitää meidät vireillä tutkiessamme. Täsmälleen. Lisäksi on aina mukavaa, kun on jotain pientä pureskeltavaa. Varmasti. Täytän vesipulloni hedelmillä ja pähkinöillä. Kuulostaa herkulliselta. Otan mukaan granolapatukat ja ehkä voileivän. Hienoa. Muista vain pitää kaikki siististi pakattuna. Täysin. En malta odottaa seikkailumme alkamista. Oppitunti 29. Kotitieteen messujen jännitystä. Olen todella innoissani näiden kotitiedemessujen järjestämisestä. Siitä tulee niin upea tapahtuma. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mitä aktiviteetteja olet suunnitellut sille? Meillä on kokeiluja, esittelyjä ja jopa interaktiivisia koppeja, joista jokainen voi nauttia. Vau! Se tekee siitä todella kiinnostavaa osallistujille. Täsmälleen. Haluan, että kaikilla on hauskaa oppiessaan tiedettä. Se on hieno lähestymistapa. On tärkeää tehdä koulutuksesta nautinnollista. Olen samaa mieltä. Lisäksi se rohkaisee enemmän ihmisiä kiinnostumaan tieteestä. Ehdottomasti. Oletko miettinyt tiettyjä teemoja messuille? Kyllä, harkitsen kestävän elämän teemaa edistääkseni ympäristötietoisuutta. Oppitunti 30. Huonoista tavoista luopuminen. Yritän päästä eroon huonoista tavoistani päivä kerrallaan. Se on ehdottomasti haaste. Ymmärrän. Mihin erityisiin tottumuksiin kiinnität huomiota? Tiedän, että syön liikaa makeisia joka viikko ja haluan muuttaa sen. Se on hyvä tavoite.
Sokerin vähentämisellä voi olla valtava vaikutus terveyteen. Kyllä, voin paremmin, kun en nauti makeisista liikaa. Täysin. Oletko miettinyt terveellisempiä vaihtoehtoja? Harkitsen hedelmiä ja pähkinöitä karamellien sijaan. Se on hieno idea. Ne ovat herkullisia ja paljon parempia sinulle. Olen samaa mieltä. Kyse on pienten, kestävien muutosten tekemisestä ajan myötä. Oppitunti 31. Saavutusten juhliminen. Tiedätkö, mikään ei ole aivan samanlaista kuin saavutuksen tunne, kun saat projektin päätökseen. Minusta tuntuu samalta. Jonkin asian loppuun saattaminen antaa sellaisen täyttymyksen tunteen. Kyllä. Tuntuu kuin kaikki kova työ kantaa lopulta hedelmää sillä hetkellä. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää käyttää hetki näiden saavutusten juhlimiseen. Täysin. Olipa suuri tai pieni, jokainen saavutus ansaitsee tunnustuksen. Varmasti. Se motivoi meitä jatkamaan eteenpäin ja tarttumaan uusiin haasteisiin. Ehdottomasti. Rakastan pohtia sitä, mitä olen saavuttanut. Se inspiroi minua tuleviin projekteihin. Sama täällä. Katse taaksepäin auttaa minua arvostamaan matkaa yhtä paljon kuin sen tulosta. Täsmälleen. Jatketaan yhdessä kohti suuria saavutuksia. Oppitunti 32. Historian tutkiminen. Oletko koskaan ajatellut, kuinka eurooppalaiset tutkivat ja asuttivat suuren osan maailmasta? Kyllä, se on monimutkainen ja usein huolestuttava historia, joka meidän on ymmärrettävä. Täsmälleen. Tämä prosessi vaikutti moniin kulttuureihin, ja se on tärkeää tunnustaa. Täysin. On tärkeää tunnustaa sekä saavutukset että epäoikeudenmukaisuudet. Varmasti. Historia opettaa meille tärkeitä opetuksia vallasta ja vastuusta. Kyllä, ja meidän on opittava menneestä luodaksemme parempi tulevaisuus kaikille. Olen samaa mieltä. Tämän historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan erilaisia näkökulmia tänä päivänä. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, että meidän tulee lähestyä historiaa ilman anteeksipyyntöä. Hyvin sanottu. Jatketaan keskustelua ja kannustetaan muita oppimaan. Oppitunti 33. Pelkojen kohtaaminen. Yksin kotona oleminen pelotti minua joskus, mutta nyt olen paljon rohkeampi. Se on hienoa kuulla. Mikä auttoi sinua voittamaan tuon pelon? Aloitin viettämällä vähitellen enemmän aikaa yksin, mikä lisäsi itseluottamustani. Se on fiksu lähestymistapa. Pelkojen kohtaaminen pienin askelin tekee usein suuren eron. Täsmälleen. Tajusin, että pärjään itsekin, ja se tuntui voimaannuttavalta. Täysin. Jokainen kokemus auttoi minua tuntemaan ajatukseni paremmin. Nyt todella nautin hetkestä yksin, se antaa minulle mahdollisuuden latautua. Se on upeaa. On tärkeää löytää rauha yksinäisyydestä. Kyllä, ja olen ylpeä siitä, kuinka pitkälle olen päässyt voittamaan tuon pelon.